No niin, hei taas kaikille kuutiokkoja täällä jälleen. Ja tosiaan Minecraft-tutoriaalia tällä kertaa näyttäisin sellaisesta laitteesta, joka tosiaan toimii nappina ja se on täysin piilotettu, se aktivointisysteemi. Ja tää tosiaan on piilotettu ihan mihin tahansa pylvääseen, mikä teillä on jossain rakennettuna tai rakennettu tätä varten. Itse mä tykkään tässä, että jos te esimerkiksi kasvatatte puun, niin siinähän teillä on yksi pylväs, johon te voitte piilottaa tämän. Tämä tosiaan toimii sillä, että teillä on se joku ihan mikä tahansa pylväs. Tähän alareunaan, kun laitetaan redstone torchi, niin se aktivoi tuolla maan alla sen koneen, joka sitten meillä voi avata jonkun oven tai sytyttää valon jossain tai jotain ihan tällaista näin. Mutta tosiaan, jos nyt aloitetaan, että teidän pitää ensin valita, että mihin te laitatte tämän teidän pylvään. Ja sitten aletaan täältä sen alta kaivamaan koloa tänne näin. Tosta voidaan ton pylvään alta ottaa toi palikka pois. Ja sitten otetaan 1, 2, 3 palikkaa. Otetaan tästä, ei ota tosta ylhäältä. Hakataan tämmönen kolo tänne näin. Tämähän vie tilaa tää mekanismi suunnilleen vaan tosta yhdestä reunasta. Mutta tää on helpompi rakentaa, kun tossa on vähän isompi kolo. Mutta tosiaan, tämän meidän pylvään alapuolelle, niin tehdään tähän yksi palikka väliä. Laitetaan tohon sticky piston osoittaa ylöspäin. Sitten tähän sen vasemmalle puolelle, tai oikealle puolelle, josta teet tämän peilikuvana. Mä en laita tähän vasemmalle puolelle, jos te laitan tohon, niin tää pitää tehdä kokonaan peilikuvana tää juttu, mutta se toimii sitten silleenkin. Tosiaan laitetaan tohon toi. Ja sitten sen alla laitetaan redstone block. Tähän alas laitetaan keskelle stone-palikka, jossa on repeat. Se pitää laittaa kahteen tikkiin, muuten tää ei toimi. Sitten tähän sen oikealle puolelle laitetaan vielä palikka ja sen päälle redstone dust, joka aktivoi tämän pistoni. Nyt, jos me otetaan redstone torch, painetaan tohon, niin se aktivoi ton pistonin tuolla. Ja se automaattisesti myöskin tää piston, kun se vetää tämän puupalikan tästä pois. Tai ihan mikä vaan palikka, mistä te olette rakentanut. Niin se rikkoo ton tortsin tosta. Jolloin me saadaan se heti takaisin ilman, että me ei itse tarvii rikkoa sitä. Mutta nyt tosiaan, kuten huomataan, kun me aktivoidaan toi pistoni niin liikkuu alaspäin. Voidaan tästä ottaa outputti. Ja toi redstone tuolla syttyy, kun me aktivoidaan tää. Tätä me voidaan käyttää justiinsa jossain aktivoimaan ihan mikä tahansa kone tai laite, mikä me ollaan rakennettu. Mitä mäkin on täällä tehnyt monia täällä näin. Tästä on helppo tehdä tämmönen vivun tapainen, tätä kutsutaan T-flip-flopiksi. Kun me laitetaan tähän sticky pistoon sen päähän redstone blokki, niin sitten mäpä näytän. Toi aktivoituu niin nopeasti tuolla, että se jättää ton palikan tohon, mihin se työntää sen, jolloin me voidaan käyttää sitä sitten T-flip-floppina. Tää sitten, jos me tästä vedetään vaikka redstone jonnekin, niin tähän voi sitten avata meille oven esimerkiksi. Toi on niinku tällainen on-off, mistä voi touklata jonkun asian. Muuten jos me halutaan ottaa tosta vaan niinku, jos meillä on vaikka lamppu, niin sehän voi tälleen, kuten tekee, niin tuolla se syttyy tolleen nopeasti, jos meillä on joku merkkivalo jossain. Tätä tosiaan voitte ihan käyttää ihan mihin itse haluatte. Mutta tosiaan tää mekanismi oli se, mitä mä halusin näyttää teille. Tätä voitte käyttää ihan mihin vaan avaamaan jonkun oven, sytyttämään valon, aktivoimaan jonkun ansan tai poistamaan päältä joku farmin tai ihan mikä tahansa kone, mikä teillä on, niin tähän voi liittää siihen. Kaikkein hyödyllisintä on justiinsa ovissa. Mä voin nyt tehdä tätä jotenkin hienommin vielä, elikkä jos mä nyt menee toi restone vaikka tohon, meillä voi olla ovi tässä kohtaa ja sitten sen ympärillä palikat. Sitten voidaan peittää tää täältä. Tehdään tohon vielä seinää, tohon ei voi laittaa palikkaa, voidaan näin tämä peittää. Nyt jos me laitetaan vielä vaikka survival mode, näin, me laitetaan tohon redstone torchi, ja se avaa meille tästä oven.
Saadaan aina toi. Meillä riittää, että meillä on niinku vaan yksi näitä redstone torcheja, koska tähän aina rikkoo se ja me saadaan se takaisin, niin me päästään tästä sisälle. Tämmönen. Tosiaan tosi yksinkertainen mekanismi oikeesti. Tohon vaan kun laittaa redstone torcheja, se aktivoitaan pistonin. Toi redstone blokki työntyy alas ja aktivoitaan meidän mekanismi täällä. Ja samalla toi repeater sammuu, jolloin toi dusti sammuu, jolloin tää pistoni vetää alas tätä palikkaa, joka rikkoo sen redstone torchin ja sitten tää sammuu. Ja palaa tähän takaisin tämä alin palikka. Ja tosiaan tässä, mulla nyt on tossa puu, se näyttää ihan hienolla, mutta tässähän voi olla ihan mitä vaan. Joku tämmönen kvartsipilari tai ihan mistä vaan voitte rakentaa ton tohon noin. Mä tykkään käyttää puuta, voitte itse kasvattaakin siihen vaikka puun. No tosiaan, ihan miten itse haluatte. Tää on tämmönen, missä voi käyttää omaa vapautta hyvin paljon. Tosiaan, jos piditte tästä, niin tykätkää videosta. Kommentoikaa, jos tulee jotain kommentoitavaa mieleen. Jos ette ole vielä tilannut, niin suosittelen sitä ehdottomasti. Ei tässä varmaan muuta tällä kertaa sitten. Mä oon Kuutiojukkeli tälläkin kertaa ja se on.